Ja tervetuloa nyt tänne Tunneäly Summit 2023 tapahtumaan. Ja sä oot nähnyt tämän koko kaaren kaikkien näiden 5 vuoden ajan. Ja sä myös näet koko ajan tosi tarkalla silmällä valmennusympäristöä, millaisia yrityksiä sä valmennat ja millaisia tilanteita siellä yrityksessä on. Niin oot sä nähnyt jotain trendiä tai muutosta nyt tuolla markkinoilla, mikä on sitten tuonut meidät tänään tähän Tunneäly Summitiin? No kyllä, 5 vuotta on sen verran pitkä aika, että monta asiaa on ehtinyt tapahtua, mutta oikeastaan oli se 2019-2020 se semmoinen kulminaatiopiste, missä me nähtiin, että nyt tunneäly on noussut liike-elämän agendalle, koska silloin ensimmäisessä tilaisuudessa meillä oli vajaa 200 ihmistä ja sekin vähän räjähti käsiin silloin, kun tilat loppu kesken. No sitten heti seuraavaksi 2020 niin meillä olikin jo sitten 400 ihmistä täällä samassa tilassa kuin nyt. Ja näin, että kyllä iso muutos ja murros on tapahtunut. Nyt se on ihana meille arkipäivää vetää näitä tunneälyvalmennuksia tuolla kentällä. No, mä oon ihan supertäpinöissä jotenkin. Mulle tää on ensinnäkin ihan tosi outoa, että mulla on herätyskello ollut 6 soimassa. Mutta siis tunteiden äärellä, mikä on mä ajattelin, että herkkyys on mun supervoima, niin mä oon ihan tosi innoissani. Mikä on Buuki päiväosa? Buuki on hyvä. Tälle aikaisin kun lähtee jotenkin vähän eri tavalla energinen. Täällä on ihan täys kuhina ja tunnelma päällä. Et jotenkin nostalgista. Tästä se taas lähtee. Mä oon ollut monta vuotta mukana ja tuntuu, että tänne on aina mukava tulla jotenkin uudestaan ja uudestaan. Mutta siis silleen, että on tavallaan nähnyt sen matkan, kun tietenkin tapahtumatuotannoissa niin joka vuosi oppii ja sitten kasvaa ja muuttuu ja näin. Niin on se kyllä ollut jotenkin hieno saada olla mukana tässä ihan eri tavalla kuin muissa keikoissa. Että tässä on oikeasti päässyt näkemään sitä kehitystä. Joo, että jos joku nyt sanoo, että hei, tunneäly tai psykologinen turvallisuus näin, niin ei nyt heti tule mieleen, että missä muualla kaikkialla sitä pääsisi käsittelemään. Että kyllä tää on silleen, että tällä on paikkansa todella. Mitä sä odotat eniten tästä päivästä, että sulle jää käteen? Mä odotan tämmöisiä uusia aitoja kohtaamisia. Eli tää on nyt vihdosta viime. Mä Mikon tunnen jo tuolta 20 vuoden takaa ja Parikan Mikon siis. Ja nyt on vihdoin täällä ja toivottavasti tapaan täällä paljon uusia mielenkiintoisia ihmisiä. Kiitoksia. On myös ensimmäistä kertaa tapahtumassa ja on ollut tosi mielenkiintoisia puheenvuoroja tässä alussa ja odotukset on kyllä ihan täyttynyt, mitä odotinkin, että me ollaan oman tiimin kanssa lähdetty tälle tunneälymatkalle tässä joulukuusta ja enemmän sukeltamaan näihin asioihin, että mulla on asiantuntijatiimi ja nyt on korkeasti ymmärryksessä sitä, että myös asiantuntijatyö on myyntityötä ja siihen on tullut myös tässä nyt hyviä puheenvuoroja ja ajatuksia lisää jaettavaksi. No kyllä odotukset on siinä mielessä täyttynyt, että ainakin on omaa ajattelua taas virittänyt uudelle tasolle, mitä tulee tähän tunneajatteluun, tunneälykkyyteen ja tunnejohtamiseen yrityselämässä ja asiakkaiden kanssa. Että Kyllä tämmöiset seminaarit aina laajentaa sitä omaa ajattelua ja tietyllä tapaa palauttaa perusasioitakin taas uudelleen mieliin, että mikä tässä elämässä on tärkeää, kun asiakkaita ja ihmisiä kohdataan. Ja mä just kerroin tuossa tarinan, että viimeksi matkustin suoraan Meksikosta tänne ja Jetlagissa, niin muistan ainoastaan, että Ben Palmer oli puhumassa. Mitä muuta en muista, että nyt on parempi mielikuva varmasti jää tästä ja tunne siitä, että tästä lähtee paljon myöskin sinne arkielämään ja myöskin työelämään totta kai mukaan. Että paljon hyviä juttuja. Mutta odotukset on korkealla, mutta kaikki on täyttynyt tähän mennessä. No mun odotukset tuli ehkä, me ollaan kouluttauduttu paljon tunneälyyn ja tuli hyviä muistutuksia niistä opeista ja tavallaan se on semmoinen asia, mitä mun mielestä pitää aina tasaisin väliajoin muistuttaa myös itselleen. Ja sitten mun mielestä tuosta paneelikeskustelusta jäi myös kivasti kaikkea tämmöiseen psykologiseen turvallisuuteen ja muutama muistiinpano tuli sieltä tehtyä, että mitä voi toivottavasti ottaa omaan työhönsäkin. Odotukset tältä päivältä. Joo, mulla on yleensä odotuksena löytää joka tapahtumasta semmoinen yksi asia, slogani tai statement, jonka voisit viedä eteenpäin. Ja täytyy sanoa, että tähän mennessä tämä päivä on kyllä täyttänyt odotukset, että se on löytynyt.